Tervetuloa Inderes TV:n pariin. Metsä Board julkaisi tänään 4. kvartaalin tuloksensa ja tuttuun tyyliin haastatellaan yhtiön toimitusjohtaja Esa Kaikkosta. Tervetuloa Esa haastatteluun. Kiitos paljon. Voitaisiin alkuun käydä lyhyesti läpi pääluvut Q4:lta. No aika simppeli siinä mielessä, että 400 miljoonaa tuli liikevaihtoja ja 35 miljoonaa tuli tappioita. Että se oli hyvinkin meille jälleen kerran niin kuin negatiivinen, mutta se oli paljon hyvää. Eli meillä oli sillä tavalla kuitenkin siellä hyviäkin elementtejä, että me saatiin kassavirtaasta 56 miljoonaa irti, 300 miljoonaa toisella vuosipuoliskolla kokonaan. Erinomaisen hyvä suoritus meidän tiimiltä, koska se oli se meidän niin kuin pääfokus, millä me ajetaan yhtiötä. Ja siitä huolimatta tietysti pettymys on se, että EBITDA jäi siihen -9. Se on parempi kuin edellisellä kvartaalilla, menossa oikeaan suuntaan, mutta kun kassavirta perusteisesti ajetaan, niin sitten jää tietysti tuottamatta tiettyjä. Edelleen markkina taivekartongissa heikko, edelleen markkina erityisen heikko niin kuin tavallaan siellä sellupuolella ja sitten myöskin siellä kraftlinereiden puolella ei mitenkään sillä superhyvä, että stabiilimpi, mutta myöskin niin kuin heikohko. Kyllä. Onnistutte myös vapauttamaan käyttöpääomaa varastosta ja puuostoista, mutta miten varmistetaan, ettei pääomia ala uudelleen sitoutua, kun kysyntä aikanaan toipuu, ja millaisia rahoituskustannuksia puuostojen rahoitusjärjestelyt aiheuttaa? Joo, kiitos kysymyksestä. Tuo on ihan selkeä juttu tietysti, että nythän kun on ollut bisnesaktiviteetti alhaalla, ajettu kassavirta perusteellisesti ja irrotettu 300 miljoonaa pääomaa, niin ei olla tuotettu sitä tavaraa niin paljon, ei ole sitoutunut niin paljon tavaraa ja on vapautunut sekä sieltä niin kuin ostoista että sitten sieltä varastosta paljon rahaa, mutta samalla me pidetään kyllä hyvin tiukasti kiinni siitä, että meillä on disipliini siinä käyttöpääomassa myöskin tulevaisuudessa. Me ei niin kuin tavallaan risketä tietenkään meidän kassaa eikä hyvää likviditeettiä mihinkään eikä taseasemaa, että tässä tilanteessa me ajetaan sen mukaan, mikä se niin kuin aktiviteetti on. Nyt me selkeästi nähdään semmoista pientä aktiviteetin kasvua sesonkiluontoisesti, mutta myöskin sen takia, että me ollaan tehty ihan hyviä niin kuin asiakassopimuksia niin kuin uudelle vuodelle eli tälle vuodelle. Ja sitä kautta niin tulee sitoutumaan pääomaa. Kassavirta on paineessa tietenkin niin kuin sesonkiluontoisesti tässä näin, mutta me pidetään siitä kyllä hyvää huolta. Sitten sitä niin kuin puusaatava niin kuin tavallaan, tai sitten järjestelystä kysyit siitä rahoitusjärjestelystä, niin sen rahoitusjärjestelyn hinta oli meille niin kuin meidän keskikoron mukainen, eli alle 3%. Kyllä. Sitten jos mennään kartonkikysyntään, mikä on ollut heikkoa, niin onko nähtävissä kysynnän toipumisessa vielä mitään varhaisia merkkejä? No mä sanoisin näin, että me niin kuin palvellaan sillä tavalla koko aika, meidän täytyy olla lähempänä asiakkaita ja palvella paremmin meidän asiakkaita ja olla siinä markkinassa paljon paremmin kiinni kuin me ehkä aikaisemmin ollaan oltu. Ja sen perusteella mä näen jo meidän kaupallisen strategian perusteella semmoisia varhaisia merkkejä siitä, että meidän tätä arvolupausta asiakkaat arvostaa. Se näkyy noista meidän vuosisopimusneuvotteluista ja siitä added valuesta, mitä me sieltä saatiin. Eli mä en niin kuin näe siinä mielessä, että meillä ehkä olisi samanlaista painetta kuin kaikilla muilla toimijoilla, vaan se meidän arvolupaus, jota me ollaan rakennettu tässä vuosikausua meidän ekspertiisiin perustuen ja meidän aika uniikkiin arvoketjuun perustuen, niin asiakkaat sitä arvostaa ja uskoisin, että me päästään pikkuhiljaa sitten kasvupolulle. Kuinka niin kuin kestävää se kasvu on, niin siitä mun on vaikea vielä sanoa, mutta me ollaan kääntymässä takaisin pikkuhiljaa kasvupolulle. Mutta niin kuin sanottu, niin vain varovaisen optimistinen olen tässä vaiheessa. Kyllä. No näistä vuosisopimusneuvotteluista, niin millainen tämä lopputulema oli hinnoittelun osalta? No se oli oikeastaan niin kuin odotetusten kaltainen. Me saatiin ei sitä niin kuin hintapistettä, kun ei ole yhtä hintapistettä, jokaisen asiakkaan kanssa neuvotellaan omasta ja puolesta, he neuvottelevat omasta puolesta, ei ole mitään yhtä markkinahintapistettä taivekartongissa eikä sitä ole kraftlinereissa, sellu on vähän toisenlainen, sen meillä markkinoi Metsäfibre osaa paremmin sitä sanoa, mutta niin kuin tavallaan näiden osalta niin taivekartongissa meidän niin kuin määrät myynnistä on, vuosisopimusmäärät myynnistä noin 40%, kapasiteetista noin vähän alle 30%, niin se kuitenkin mittaa sitä, että mihin suuntaan se on menossa se markkina. Ja me aika pienillä konsessioilla päästiin, eli aika pienillä niin kuin, hintamuutoksilla päästiin volyymikasvuihin. Eli siinä mielessä me ollaan hyvin tyytyväisiä, eikä meni täysin suunnitelmien mukaisesti. Kyllä, ja taivekartonkin markkinalla näyttää selvästi ylitarjotulta kaikilla päämarkkinoilla, ja toimialan tasolla paine leikata
kapasiteetti oletettavasti kasvaa, jos kysyntä ei piristy, niin mikä Metsä Boardin taivekartonkitehtaiden suhteellinen asema kustannuskäyrällä on nyt? No sekin on semmoinen asia, että totta kai me katsotaan sitä, että me ollaan kustannuskilpailukykyisiä. Meidän pitää olla kustannuskilpailukykyisiä niissä segmenteissä, missä me ollaan. Mutta jos me katsotaan meidän niin kuin tehtaiden kyvykkyyksiä suhteessa niihin asiakassegmentteihin, joita ne palvelee, niin ne ovat kilpailukykyisiä. Ne ovat niin kuin laadultaan erinomaisen hyviä ja ne tuottaa sitä arvoa, mitä asiakas arvostaa ja siitä maksaa. Eli siinä mielessä niin se kustannuskilpailukykykäyrä on vähän väärä mittarikin, että niissä segmenteissä, missä me ollaan, niin meidän tehtaat ovat hyvinkin kilpailukykyisiä. Ja sitten kauheasti en lähde spekuloimaan, minkälaisia tehtaita sitten maailmalla on. On varmasti heikompia ja on varmasti parempia, jotka pystyy paremmin ja agiilimmin niitä asiakassuhteita palvelemaan tai paremmalla laadulla tai jollain erikoislaadulla, että ei ole yhtä niin kuin mittaria sille kilpailukyvylle, mutta palvelukyvylle on. Silloin kun asiakas on valmis sit palvelukyvystä maksamaan, niin silloin me ollaan oikealla polulla ja sitten pidetään sit peruskilpailukyvystä kiinni, niin sitä me just tehdään. Kyllä. Kerrotte myös, että uusi strategia on tulossa julki alkuvuoden aikana. Niin kun huomioidaan viime vuosien markkinakysynnän heikko kehitys, esimerkiksi vuosien 2024-2025 volyymit oli noin vuoden 2015 tasolla, niin joudutaanko kartonkimarkkinoiden pitkän aikavälin kasvuoletuksia tarkastelemaan uudestaan? No mä luulen, että jokainen tässä tilanteessa, kun katsotaan missä kuluttajasentimentti on, niin jokainen niin kuin tavallaan liiketoiminta, jokainen teollisuus joutuu tarkastelemaan niitä kasvuoletuksia ja pitää olla suhteellisen realistinen ja katsoa sitä omaa kasvumahdollisuutta. Mutta jos katsoo pitkällä aikavälillä kartonkimarkkinaa, siellä on niin kuin tulevat sukupolvet, jotka eivät halua olla mikromuovin kanssa tekemisissä. Ja sitten siellä on myöskin, he ovat niitä, jotka ovat niin kuin aktiivisessa kuluttaja-iässä just nytten, ja brändiomistajat katsoo hyvin tarkasti, että minkälaista toimintaa siellä on. Ja sitten samoin sitten nämä meidän kestävän kehityksen tavoitteet, mitkä liittyy ilmastoon, ne on ihan kovia, vaikka on toisenkinlaisia niin kuin, trendejä, mutta ne on ihan kovia tavoitteita, ne on taloudellisia asioita meidän brand ownereille. Ei ne tule niistä tavoitteista niin kuin, tinkimään. Ja sen lisäksi tulee vielä pakkaus- ja pakkausjätedirektiivi elokuussa, joka ohjaa siihen, että pakkausten pitää olla kierrätettäviä ja materiaalitehokkaita ja siihen tarkoituksensa sopivia, mihin ne on. Ja se niin kuin asettaa niin kuin tavallaan kuitupakkaukset parempaan asemaan kuin muovipakkaukset. Et siinä mielessä mä näen sen pitkän aikavälin niin kuin trendin hyvänä sekä sieltä niin kuin kuluttajien näkökulmasta, meidän brändiomistajien näkökulmasta ja regulaation näkökulmasta. Mulla ei ole mitään epäilystä, että kun päästä sinne kasvu-uralle takaisin, mutta kuinka nopeasti se tapahtuu, niin siinä mä sanoin jo tuossa äsken, että mä olen varovaisen optimistinen, mutta en voi sanoa vielä, että kuinka nopeasti me ollaan sitten siinä, että täydet kapasiteetit on käytössä ja että me saadaan sitten jopa uusia investointeja tälle toimialalle, niin se on vaikea sanoa. Kyllä. Nostitte viime vuoden tappiollisen tuloksen taustalta esiin etenkin Husumin tehtaan. Miten nostatte tehtaan eri yksiköiden käyttöasteen kannattavuuden näkökulmasta riittäväksi, jos Pohjois-Amerikan vienti pysyy haastavana ja havusellumarkkinan kasvu vaatimattomana? Se on niin kuin, siinä tietysti meidän pitää katsoa sitä teollista logiikkaa, mikä on se Husumin kokonaisuuden niin kuin tavallaan paras niin kuin setappi, sitä pitää virittää sitä teollista setapia siellä ihan varmasti. Pitää katsoa kustannuksia sekä muuttavia että kiinteitä kustannuksia. Pitää katsoa sitä supply chainia ja sitä balanssia, kuinka paljon menee Amerikkaan, kuinka paljon menee Eurooppaan, kuinka paljon menee kehittyville markkinoille tulevaisuudessa. Tällä hetkellä painoarvo on liikaa siellä Amerikassa. Meidän täytyy sitä balanssoida. Me uskotaan, että me päästään kasvu-uralle edelleenkin. Mä kävin siellä itse viime viikolla. Asiakkaat, niin kuin mä olen siitä ihan vakuuttunut, kun mä heitä kuuntelen, että tämä meidän arvolupaus on niin hyvä, että me päästään kasvu-uralle. Mutta se balanssi pitää kääntää sillä tavalla, että me päämarkkinoilta Euroopasta saadaan myöskin parempaa markkinaosuutta kuin mikä Husumin tehtaalla nyt on. Ja sitten myöskin niin kuin tuolta semmoisilta kaukomarkkinoilta, jossa sitten erityisesti nämä meidän laatukriteerit on sellaisia, että asiakkaat on valmiit niitä maksamaan. Mutta Eurooppa on se meidän niin kuin pää niin kuin kaupallisen puolen taktiikoiden niin kuin tavallaan markkina, ja siellä me tehtiin nyt tänään itse asiassa closattiin diili, millä me ostetaan Winshottenin arkitus- ja jakelukeskus, jolla me pystytään tätä balanssia jo muuttamaan varsin paljon. Kyllä, mennään tähän arkituskapasiteettiin seuraavaksi. Avaatko vielä vähän tätä oston strategista logiikkaa ja tavoitteita myös? Joo.
Me on aikaisemmin ollaan puhuttu vähän siitä sunkin kanssa siitä, että minkälainen kaupallinen strategia meillä on ja me ollaan oltu, meidän sellupaino on ollut aika iso ja sitten kartongeissa me ollaan ollut materiaalin toimittaja. Ja niin kuin tässä tilanteessa, tässä markkinatilanteessa, niin me ollaan nähty ihan selkeästi, että meidän pitää päästä lähemmäksi asiakasta ja meidän pitää olla nopeampia, meidän pitää olla ketterämpiä siinä markkinan lähellä. Ja nyt tällä me päästään niin kuin erityisesti se Husumin tilannetta parantamaan, kun se on ollut, niin kuin siellä ei ollut sitä arkituskapasiteettia, niin päästään parantamaan erittäin merkittävästi sitä meidän toimituskykyä sinne eurooppalaisille asiakkaille. Kyllä. Jos mennään seuraavaksi sellumarkkinan tilannekuvaan, niin jos pystyt omin sanoin sanoa vähän, että millainen se tilanne tällä hetkellä on ja onko teillä tai Metsäfibrellä suunnitelmissa rajoittaa tuotantoa talven jälkeen, jos kysyntä, hinnat ja kustannukset pysyy nykyisen kaltaisina? No siellä on tietysti nyt markkina, jos markkinasta aloitetaan, niin markkinalla on aika isosti niin kuin Kiinan vetosta. Me nähtiin se, että hinnat laski Kiinassa viime vuonna 6%, nousi 2% Euroopassa, että siinä mielessä niin kuin balanssi oli, mutta Kiina on ollut niin kuin tosi suuri pettymys meille niin kuin viime vuonna. Ja siellä tietysti se, että on korvattu niin kuin pitkäkuitusta lyhytkuitusella käyntiasteet siellä meidän loppuasiakkailla ei ole ollut niin hyviä, niin sitä korvaavuutta on tehty, kun on ajettu hiljempaa niitä koneita, niin on pystytty tekemään enemmän. Se on vaikuttanut tähän meidän sellun kysyntään. Ja Euroopassa tietysti se kuluttajaluottamus ja sitten tähän vielä se taalan heikkous. Niin tässä nyt ei näy mitään sentimenttejä siitä, että Kiinassa tai Euroopassa tai muuallakaan maailmassa toi sellumarkkina olisi nopeasti kääntymässä johonkin. Ja sen perusteella, kun on sitä niin kuin, valuuttavaikeutta ja on sitä kysyntävaikeutta, niin, ja sitten puukustannus on vielä, jos ajattelee sitä, mistä lähdettiin puukustannuksesta, missä nyt ollaan. Se on tullut alas toki, mutta ei se vielä ole sillä niin kuin alueella, että me oltaisiin niin kuin kustannuskilpailukykyisiä joka paikassa, mutta todennäköisesti joudutaan sen perusteella tämän markkinatilanteen ja näiden muiden syiden takia niin myöskin seisottamaan tehtaita. Kyllä. No puun hinnan laskutrendi on nyt jatkanut eteenpäin. Missä vaiheessa se alkaa näkyä Metsäboardin tuloslaskelmassa ja millaisten kustannusoletusten varaa olette suunnitellut vuotta 2026? No meillä Q1 näkyy jo hinnanalennukset. Se suurin piirtein 4-6 kuukautta on se niin kuin, tavallaan aikahorisontti, millä ne rupeaa näkymään sitten meidän tuloslaskelmassa, että siinä on se aikahorisontti. Ja niin kuin statistisista hinnoista voi nähdä niitä meidän markkinamuutoksia, ne tulee sitten ne markkinamuutokset sellaisena aika suoraan meidän tuloslaskelmaan. Kyllä. Otetaan loppuun vielä tästä 200 miljoonaa euron säästö- ja tulosparannusohjelmasta. Vähän, että missä mennään ja mitä on seuraavat toimenpiteet ohjelman edistämiseen? Joo, kiitos kysymästä. Tietysti se on kovaa työtä nyt tähän mennessä, niin se 200 miljoonaa, että 27 vuoden loppuun me ollaan tehty ne kaikki toimenpiteet ja siinä voi sanoa tällä tavalla, että me ollaan lähdetty niistä muuttuvien ja kiinteiden kustannusten säästöistä, joista nyt viime kvartaalilla sitten saatiin päätökseen nämä YT-neuvottelut ja henkilöstösäästöt 310 ihmistä valitettavasti. Se on aina ikäviä päätöksiä, mutta joutui jättämään yhtiön ja sitten vielä suurempi joukko, kun katsotaan sitä gruppia kokonaan. Eli me ollaan niin kuin metsägruppitasolla ja metsäboarditasolla saatu niistä merkittäviä säästöjä ja se niin kuin näkyy meillä nyt niin kuin EBITDA-vaikutuksena 52 miljoonaa, josta sitten niin kuin, meidän tulokseen landaa suurin piirtein pikkasen alle 10 miljoonaa. Eli siinä oli niin kuin viimeisen kvartaalin jutut ja nythän se on tietysti siinä sitten, että meidän pitää myöskin näitä kaupallisia onnistumisia saada sinne, niin koska se 100 miljoonaa on myöskin sitä kaupallisen onnistumisen ja tämän tulosparannuksen osuutta, ei kustannussäästö, on se toinen satanen. Ja siellä kustannussäästöpuolella löytyy vielä, meillä on yli 300 erilaista hanketta, mitä me viedään tällä hetkellä läpi ja myöskin kymmeniä siellä kaupallisia, mutta niissä tietysti aikaa menee ennen kuin me saadaan sitten asiakkaiden kanssa hyväksynnäyttä aikaa ja näin päin pois, mutta kustannussäästöissä voi sanoa tällä tavalla, että käydään jokainen osa-alue läpi ja myöskin targetoidaan näitä tulosparannusohjelmia nyt. Se suurin potentiaali, niin kuin sanoin tuossa osavuosikatsauksen aikana, niin se on siellä Husumissa, se on siellä kaupallisella puolella Husumissa, se on myöskin siellä kustannussäästö- ja tehokkuuspuolella Husumissa. Kyllä. Kiitos paljon Esa haastattelusta ja tsemppiä vuoteen 2026. Kiitos paljon.